No moi katso. Tänään me ollaan Minecraftissa pelaamassa. Mä tein, että mä haastan itseni. Mitä tänne on kuollut? En tiedä, mutta kuitenkin. Mä tein haastaa itseni tuolla. Mä käyn tätä kiveä. Mikä Gobsless Donia tai mitä. Kerran sitä noin. Niitä kolme stackia. Sitten mä ajattelin, että mä rajan itselleni tämän alueen kokonaan. Tällaista. Ei pettäisi muuta. Koitetaan nukkua. Odotellaan hetki. Katsotaan, että mä oon kaikki hyvin. Tonne me voitais hoketaan hyvin stackiin. Joo, huomaa sitä, se on raavalkea. Katsotaan, että tehdäänks. On meidän liippe. Me jaksetaan. Minä en jaksa. Luuta meillä on. Me ei kaivata. Mitä tuolla se on? Mä menin aika paljon. Haluttiin tuolla. Joko me täältä rövitään? 1, 2, 3, come on! Saadaan ruoka. Nam. Thank you.
lasi tuolla. Tami haluaa katsoa. Tuonne me voidaan ottaa itselle noin. Sitten me voidaan heittää sinne. Me voidaan katsoa yhden. Sinne pitäisi syntyä. Mä voidaan... Tää... Tota ne ei saa. Mä luen sellainen aitan projekti. Että mua haasteena tänään pitäisi voisi olla, että kenraata niin paljon tota kiveä, mitä jakseta. Sekä mennä himaajaan, sekä jotakin tehdä. Tää nyt kaivautuu takaisin ylös. Nähdään ylhäänä. Moi. Moi, mä enää yksi puu. Me ei säästetty vaan mitään. Tää me ajatais, että loput on vesi. Nois. Mutta yhdessä mapissa mä ajattelin, sinnekin me mennään tällä jaksossa. Me voidaan kunnostaa tämän lattia nopeasti. Nyt tehdään nopea kivilattia. Onks mä lapio? Ne pitäis tehdä. Ja mennä nopealla. Kaikki tuota alta. Tuota me ei tarvita. Noin kuolta. Tuohon ei pääse noin helposti. Tuohon pääsee noin. Hyvä. Sitten 4. Tuohon tehdään. Me poistetaan noin 2. Me säästetään. Sitten me saadaan kiveä pois. Sitten me tehdään tonne asti sen. Ja yhteen nyt. Nyt se on ilmassa. Noi, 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 noi. Onne me saadaan nopeasti tehtyä. Ja me palataan hetken kuluttua. Moi. Moi, me ollaan tietenkin luovassa, mutta me ollaan tässä yhdessä mun maailmassa. Että minkä mä tein vähän tässä monta kuukautta sitten. Tää on aika pitkä tai joulukuussa silloin tätä on tehty näin paljon. Lamppua on laiteltu. Nyt mä keksin, että mä teen joku tästä tuo ihminen. Hän tai joku. Hän ei tiedä, että tuossa ovi. Sä voit mennä näin. Laittaa kiinni. Pääset pois. Toinen vaihtoehto, jos et tiedä, miten tässä pääsee myös. Toinen vaihtoehto, että en tiedä, mä oon keksimässä vielä. Mä olisin eka laittaa tähän johonkin kohtaan. Sitten mä ovia näin. 1. Sitten se olisi taas 2. Sitten se olisi aina näin. Sitten mä laittaisin kaikki ne pistonit. Sitten ne olisi silleen jännästi. Laitetaan tuohon viimeinen. Tehdään nopeasti. Liitetään tuohon. Tuosta väännetään koko poikka pois. Tehdään näin. Näin tehdään. Ensimmäinen, toinen. Kolmas, 4. Ja kaikki taakse. Laitetaan sama juttu, että kukaan ei pääse katsomaan, mitä tuo takana on. Sinne väännetään ne kaikki. 7, mä ajattelin, että 3, 5. Se on aika vähän.
tuossa. Toi pakko tehdä. Odotellaan hetki, kun mä saan ne pistot sinne laitettua. Moi. Katsotaan, pahoittelemme, että me koitin rakentaa tota juttua. Pahoittelen, se ei vaan tällä kertaa onnistunut. En tiedä miksi. Mä ollut vaan huono tehtävä. Jotakin. Huonosti sen mä sain rakennettu, mutta ei se epäonnistu. Nähdään tulevissa videossa. Muistakaa käydä telaamassa se kanava. Ja heippa!